suorittanut lääkintävahtimestarin sairaankuljettajan tutkinnon. Hän on suorittanut ensihoitajan tutkinnon. Hän on suorittanut sairaanhoitajan, ylemmän ammattikorkeakoulun sairaanhoitajan tutkinnon. Hän on toiminut sairaankuljettajana, hän on toiminut lääkintävahtimestarina. Hän on toiminut niin perustason kuin hoitotasonkin sairaankuljetustehtävissä. Hän on toiminut opettajana, luennoitsijana. Hän on ollut kirjoittamassa kirjoja. Hän on ollut mukana laatimassa ensihoidon johtamiskoulutusohjelmaa. Tämä henkilö, jonka raati on valinnut vuoden ensihoitajaksi, pyydän tänne lavalle Simo Ekman. No niin, siis vuoden ensihoitajille on jokaiselle luovutettu tämmöinen kivitaulu. Tämä on vähän painava, kannattaa laittaa hyvin seinään kiinni. Kipsilevyssä pysyy huonosti. Simo Kaima, tässä luovutan nyt sinulle tämän jo perinteikkään vuoden ensihoitaja kiertopalkintolautasen. Kanna sitä ylpeänä sillä oikeudella, minkä tämä laaja asiantuntijaraati on sinulle valinnallaan suonut. Nyt, niin kuin huomaatte, ensihoitaja on tosiaankin vuoden ensihoitaja selvästi nuorempi kuin aikaisemmat henkilöt ja ensi kertaa teoreettisesti oikea ensihoitaja, eli ensihoitaja AMK-tutkinnon suorittanut. Onnea Simo. Aloittaa sillä, että kiitän syvästi tunnustuksesta ja sekin niitä henkilöitä, jotka toi ehdotuksen ja esityksen tähän on antanut ja samoin myös Vanta Raateen, jotka on rankannut sen järjestykseen. Tämä on äärimmäisen suuri tunnustus, varmaan suuri tunnustus, mitä meidän alalla periaatteessa voi saada edes. Ja isänä itse sen juuri sanonut, voisin myöntää, eli nyt ehkä sain nuorena henkilönä tunnustuksen pitkästä työurasta. Mä toivon, että mulla on vielä eläkkeeseen, jos laskennallista ikää ajatellaan, niin 24 vuotta. Mä toivon, että mulla on se 24 vuoden ajan jotain annettavaa muutakin kuin pelkkä urmaava ulkonäkö. Se ei kauan enää kestä. Kuten Heikki sanoi tuossa, kyllä Heikki on osa sitä syyllisyyttä, joka tälle alalle on joskus ajanut. Täytyy sanoa, että tämä päivä on ollut aika mielenkiintoinen jo niiltä osin, että vaikka tämä on henkilökohtainen palkinto henkilökohtaisesta työurasta tunnustus, tämä päivä on myös tunnustus ensihoidolle ja ensihoitohenkilöstölle. Eli tänään ollaan saatu 2 hienoa valtakunnan tasosta haastattelua pidetty, eli tänään on Yle Aamu-TV:ssä sekä juuri äsken, juuri ennen palkinnon saamista, niin Yle Suomen suorassa lähetyksessä. Se on kaikille ensihoitajille ne haastattelut. Meidän ala saa vihdoinkin ehkä jonkinlaista myös medianäkyvyyttä muutakin kuin se, että ambulanssi ei ehtinyt ajoissa ja ne kiukuttelee vain ja kiusaa meitä ihmisiä. Lopuksi mä en voi mitään muuta sanoa, kun mä kiitän vaimoa ja perhettä kaikista siitä tuesta. Kuka valitsee vuoden ensihoitajan? Siihen osallistuu ensihoidon lääkäri, siihen osallistuu ensihoidon opettaja, siihen osallistuu Tehy, Systolle Lehti ja Suomen ensihoitoalan liitto.